No niin, hyvää iltaa. Kiire on. Nyt nimittäin, niin kuin tiedätte, jos olette viimeksi on kahtunut, niin tuo energiapalkki uhkaavasti nousee, niin lähetään kylälle tässä näin. Eli päätavoite on myyvänyt nuo siirapit ennen kello 4 pois. Ja sitten tietenkin jutella kyläläisten kanssa saa friendshipia ylöspäin semmoista perinteistä. Sitten tuo, no, näiden tankkausta, mitä tuon takattavaa ees. Tuo on täysin, niin se voi nyt heittää tuonne. Aha, jää kattoon kiinni. Voi paskaa. Menepä nyt sinne nui. Eikö vaan menoksi. Tuossa oli viime jakson kommentteja. Me tullut aika paljon taas kommentteja sieltä, että tää mun kello huuttaa ranteessa yhtäkkiä. Mitä lie? Niin tuli kommentteja, että niinku ei oo väliä milloin keittää sitä siirappia esim. Että voi vaikka keittää aamu 10:ltä sitä. Ei oo sillä väliä. Ja sitä mä itse mietin joskus aikoina. Sitä mä sanoin, että kannattaa illalla keittää. En mä muista syytä miksi sanoitte, että illalla, mutta oli jotenkin, että kannattaa 5 jälkeen vasta keittää vai 6 jälkeen illalla. En muista mitä se tuli kommentissa, mikä se syy oli, mutta sille mulle sanottiin, että mulle jäi sitä päähän, että iltaisin katso öisin keitettää sitten. Mutta joo, nyt kiva tietää. Aha, taas jää käkkäripään. Ja sitten toinen asia, mistä paasattiin, että haluan ne puut sinne siirappitehtaan uuni, niin en oo halkomassa. Tästä asiasta ollaan puhuttu monta kertaa kuulla, ja mä oon todennut sen, että mulle on helpointa se, että mä jätän suoraan tukkena sinne. Koska mulla on tuolla tuo veden pihalla se halkoma, kun en mä sitä jaksakkaan siirrellä ees taas. Niin tälleen mulle tavallaan helpointa. Vaikka tuolla tavallaan mennäkin sille tuplamäärä puita sitten sinne uuniin, mutta se on voi. Itepahan on niinku tieni valinnut. Oh, mitä? Ei vittu, ei. Sinne lenti kalliit siirapit maahan. Täällä niinku Kanadassa on tosi paljon maantien rosvoja, niin tämmönenkin tippuu, niin ei mene kuin minuutti, niin täällä on rosvat paikalla ja uittamassa mua miekkoilla perhana. Nyt pitäis muuten muistaa sitä ruosteen poistokiosta ja maali. Niin mä saisin sitä rantakirppoilut tässä tuunattua myös. Hei, täällä on rookeri, kato perkele! Miten se tällä perjantaina aamulla on? Tarvi vai, että mulla ei ole rahaa ostaa mitään tältä. Nämähän meidän pitäisi ostaa sitten. Nämä tästä. Tavallaan mä kaikki tästä pöydältä pitää ostaa. Tuossa on nuo kaliipperitkin, nuo jarrustulut mitä ollaan ostettu, mutta halutaan ostaa nuo paremmat. Niin kuin tiedät, tavoite ostaa kaikki tästä pöydältä. Konepelistä valittaa tuo kalliimpi, tuo karboni, muusta se on hienompi. No nitrot voi niinku, ne on vähän. Nitrot on vähän niin, ja niitä ei oo pakko ostaa. Joo. Tota äkkiä niinku mennään jatkamaan niinku meidän äijä kuolee oikeesti. Mennään tuon kaupalle ekana nytte. Eli otetaan nyt pari kahvia, niin selvittään kotia asti. Ei vitsi, sain kiinni jarrulla, hyvää. Kerrankin sain kopii. Nyt pitää muuta muistaa hinauspalvelu, pitää muistaa nyt kysyä sitä pinkin auton hinausta. Nyt mä muistan kaikki, mä mun pitää hommata. Mä aina unohan nuo. Eli tämä auton tankkaus, jerrykannun tankkaus. Juttele äijien kanssa. Joo. Paljon hommaa, mutta ei voi mitään. Hyvä vaan, että on tekemistä. Noin, hommat hoittuu ja sitten ruikittaan parikymmentä litraa sinne. Ei se oli noin halpa tuo. Eipä ollut kovin kallista. Oi, kippas.
Tämä on kannu oikeasti tosi hyvää kyllä. Jos olisin tiennyt, että mä oon joko 20 litraa, eikä 10, mä olisin unlokannut ekana mökiä ennen sitä moottoria. Mutta kun en tiennyt, niin... Nyt kävi tälleen väärinpäin, mutta ei voi mitään. Hei, terve! Tässä on kahvia, niin saatanasti. 3 kuppia riittää, loput sitten... vie tänne auton kyyttiin. Mä haluan kuitenkin tuo energia aika täynnä. Tavallaan mä, että jos menin sitten lopussa nukkumaan, niin mä heräsin aamulla. Semmosta voisi toivoa tässä. Sitten vie tänne siirappia myös pari. Jos tarvii juuvat tulla kotosalla, eikä jaksa mennä tehtaalle. Mä sitten pitää jutella näitä äijien kanssa myös. Terve, terve Jaakko ja Normandi. Only fat doings. Mitä? Terve. Mutta tässä on Rust Repair-kitti. Ei oo enempää, okei. Meillä on musta maailma, meidän piti ostaa punainen. Noi. Mä veikkaan, että meillä ei oo rahaa kyllä käyttää tätä hinauspalvelua. No, tynnyrit kyllä voi myyvää, niin saa sitä 800 suoraan käteistä. Mutta, katsotaanpa nyt. Miten tätä käytetään? Tonnin maksan. Eikö sataasin? Koniikki on tuo pemaari. Mikä tämä on? ATV. Tuo on halkomaan kone. Onko se missile sitten se meidän auto? Kai se on. No, nyt lähdetään sitten seuraavan paikkaan. Niin tavallaan, oliko se seuraava arkipäivä, se oliko maanantaina vai tällä lauantaina tällä auto sitten missille tällä pihalla. Ja missä just tulee tähän eikä meidän kotipihalle. Ei haittaa, ei haittaa. Eikä niin mitään muutakaan keksinyt, mikä missille voisi olla. Pakko se olla se auto. Hyvä niinku tuo äijä kusettaa sataisen pyytä sen hinnan sen halkomaan konneeksi. Siinä on suoraan se peräkoukku, se kiinnitys. Ja sehän on kunnon hinausta sitten, kun otat vaan auton perään se. Joo, mutta business on business, niin todetta nämä myyntiin. Tästä nyt ei saa hirveesti rahaa. Mutta tässä ihan kohta saadaan sitten... Mitä se nyt tulee, että tuossa oli 4. Kai, kun meidän pitää saada semmoinen 3,800 vähintään, tiiva 4 tonnia sunnuntainoa. Sillä ei saa aika paljon, meillä on sitten 5 tonnia. Sillä on aika paljon osettua tavaraa. Jos puhutaan näistä pemaariosista, niin... Aika pitkälle päästään sillä. Rogeri tykkääkö käymään sen kaupalla taas sinne kojulla sitä soppailemassa. Mitä varmaan sitä ekana ostaa, niin just sen konepeliin ja sen pakosarjan sun muut. Ja muutenkin talli on ihan tätä osia, mitä pitäisi laittaa kiinni. En haluaisi vaan laittaa, kun kaikki on hommattu. Ai niin, mutta se radiohommakkia meillä oli muuten, se radiojuttu. Mulla on webari kohti tänne radioita. Niitähän saa joku... En muista niitä, en tiedä paljon saa, mutta enkä halua tietääkään, mutta niinku... Siitähän saadaan joku ne satainen tai tonni. Vissi, jos sä tässä se radiokauppia sitä ostaja. Mä se ajettu uko oli vahingossa, hui hitto, siihen kuolee. Nimittäin tämä äijä. Testattu on, nimimerkki tietää. Varovasti, että liian tynnyrit pulos. Voisi melkein ensi jaksoon lähteä radiot myymään, jos vaan sattuu aika kohille, että on illa. Ajetaan samalla, että se kisaa pemaarille. Pemaa sanoo, että ei oo pakoputkea ollenkaan, eikä pakosarjaakaan kiinni. Se huutaa, kun hyenä se auto. On pahan pojilla sitä kylällä ihmeteltävää, kun
äijä niinku painaa semmosella niinku katujyrällä sinne paikalle. Sitten veljen kanssa jutellaan. Eikö jutteiko mä sen kanssa äsken jo? Kävinkö mä tässä äsken? Vai saatana, kun tuli aivastuskin. Tietenkin saa laittaa mikin mutelle onneksi. Mutta varmaan sitten jutellut tuon kanssa, kun... Kävinkö mä onks tässä, kun mä lain kylälle? Mä en muista, mä olisin käynyt. Eikö taisin mä käydä, kun mä paasasin just juttuja? Joo, taisin mä käydä. En vaan muista. Siinä olisi paasasin sitä teidän kommenteista. Silloin meni niinku tavallaan autopilotti päälle. En muista, mitä mä tää pelissä olisin tehnyt. Ja kun on putkiaivo niinku ruppee selittämään, niin sitten peli niinku menee tavallaan omalla painolla, eikä muista mitä sitä on tehnyt. Se on jännä juttu kuitenkin. Mutta nytten sitten. Rantakirpun tuunaus, jae kaks. Rusti repairikitti. Eikö tähän saa laitettua? Sai. Tulipa aika niinku nätin näköinen. Silleen, kun tuo maalattaa vielä. Oi hitto, tuo penkki on ärsyttävää. No voi nyt! Oikeesti! No niin, nytte. Tää vois kyllä laittaa melkein mustaakin, koska... Veikka, että näyttää punamusta hienommalle, kuin pelkkä punainen. Älä nyt sitä maalla, saatana. Ei se nyt, miten se nyt maalas tuon? No nyt se maalas rungon, okei. Okay. No tuo niinku kokonaan mustakin on tosi nätin näköinen, onko se ihan saatana hienon näköinen, mutta... Näyttää nyt vähän punaista. Nyt se onko se tosi nätti, voisi olla vähän tummemman punainen. Tuo on tosi nätin näköinen silti tuo nyt kirppu oikeesti, tykkään tosi paljon ulkonäöstä. Joo, ja sitten... Täällä kun yksi rustrepalkitti, mihin mä tämän laittasin. Täytyy yrittää pemarilla tuonne pohjaan laittaa. No itse asiassa löysin tohon etteen se, okei. En tiedä, ottiko se mitään muuta, varmaan saa tämä kaikki muutkin tätä maalata. Tai niinku peittää sen ruosteen. Okei. Hyvä homma, täällä on ne radiot, katsotaanpa tänne. Tadaa! No otappa se sormi nyt pystyy siitä. Eikö keskari? Mä en jaksa näyttää keskisormeekkaan. Eikö, ei mä tainnut osata näyttää. Mä nyt sekoitan summerikaari ja pysonsi mulla tullut, niin se voi näyttää keskisormeja. Tässä ei voinut näyttää sitten. Joo, elikäs. Nyt on tämän tankkaus. Sitten varmaan nyt... Kukkien kastelun jokki, josta ensi jakso on vissiin valmiita jo. Noi. Aina se piti tonnekin kannun putettua tähän. Noin. Potut on varmaan valmiita, että näitä tarvii kastella ees, paitsi nämä. No kastella, että ne saattaa sitten kuolla, mä en tiedä. Eikä tää ei voi kuulla, mutta... Ihan se vaan nyt kastella nui. Oho, tippu kannukäistä. Eli 92, nämä on oikeesti varmaan ensi jaksoa valmiita. Päästään taas tekemään kukkaa. Joo, miksi on hyvä tämä kukka homma, niin aina kun jutellaan kyläisten kanssa voidaan niinku myydä samalla yksi ruoho päkki, niin saa niinku tavallaan tuplasti friendshipia, se on hyvä sen takia. Muuten ei oo mitään vielä rahallisesti, nyt ei hirveesti saa niistä. Mutta joo, pitäisikö mä ottaa tämä kissa maalla? Välillä tällekin vaihtaa välillä, että mä oon tuohon myrkyn vihreisen vähän kyllästynyt jo. Tuohonkin ruosteen poston saisi laitettua kyllä. Noin. Ja samoin tuohon keulaankin saa laitettua. Mä en tiedä, onko se sitten yksi kitti vai pitääkö kaksi ostaa. Pitäis aina muistaa ostaa kyllä tavallaan aina niitä, ei ne kovin kalliita oo. Niin saisi niinku nämäkin sitä
autot kiiltämään ja näyttämään paremmalle. On mulla vaan niin huono muistajana oikeesti, mä en muista. Nyt täällä meidän kaikki autot on niinku täällä punaisia. Sitten vielä se speederi, vaan mikä se nimi oli vittu, missile. Eli missile, niin sekin on sitten vielä pinkki. Mä piti kyllä laittaa vanteet, muistaaks miksi mä olisin nämä punaisella, en ymmärrä. Mikä oli aivoperu oli tuo kyllä nytte. Epäilen, että kun laittaa yhden kitin tähän, niin se, nämä helmatkin samalla ton keulan maalla sitten. Joo. Se on vaan kun kalikassi myy kaksi niinku kerrallaan. Se on vähän huono, vois vaikka kolme olla myy, niin se olisi parempi. Kuitenkin pelaa aika paljon tarvita ruosteen poistoa. Joo, mitäs sitten? Otetaan ainakin kirpusta kuva, se on sen verran nätin näköinen. Mitä? Eikö niin ei voi kyykyssä ottaa valokuvia edes. Niin tämä nyt on niinku myynnissä tämä sitten, jos kouluhan ostaa, niin pari tonnia siitä mun tilini niin saa tämä. Niin kun puhutaan eurosta, pari tonnia eurossa niin saa tuo. Ei oo niinku kallis. Tämä on kuitenkin tosi tehokas, tämä kulkee jotain 250, melkein 300 tämä kulkee ja on niinku runko on hitsattu ihan täysin niinku piiskauttavissa, ei oo mitään niinku sillä heikkoja kohtia. Ammattihitsari on hitsannut rungon ja sitten on hiekka puhallettu ja kaikki on niinku renkaat, uudet pinnat laitettu tänne ja rengaspaineet on ihan optimit. Iskarit on niinku tattu Japanista, ne on niinku samuraa veistänyt puukolla tai miekalla veistänyt nuo iskarit. Ne on tavallaan niinku pelkät iskarit maksaa niinku tonnin kappale oikeesti. Sitten tankki on niinku ruostumatonta terästä. Tämä on pakoputki. Ihan niinku täysi uniikki ja penkki on niinku hevosen nahkaa. Sitten ratti on myös tämmönen niinku nahkapäällystetty. Sitä on liukkaus poistettu, niin ei sitten käsi lipsu kajelleen. Polkimet on kromaattu täysin ja mittarista on niinku tausta valaistu. Sitten kullattu myös sisäpuolelta kaikki liittimet sieltä. Miettikää sitä, nyt mennään nukkumaan. Eli jos joku haluaa ostaa kirpun, niin ottakaa yhteyttä kommenteissa. Herättiin sitten kello 22. No ei haittaa, kun se voi jää nukkua tässä. Niin tavallaan skippi. Otetaan kahdet unet putkeja, tarvitsee nukkua viikkoa. Katsotaanpa nyt. Joo, herättiin just oikeassa aika. Tämä halusinkin, että herättää aamulla. Tää on kyllä kun on yö huutanut tällä tämä. No ei sammuttaa tämän ryökälen. Teen pienen virheen nytte. Voi saatana. Nyt ärsyttää taas. Tuo pikkuvirhe, niin se maksaa mulle taas kyläreissuja sitten. Tulevaisuudessa ärsyttää. Ja nyt sitten katsotaan, onko ruohot valmiita. On, joo. No mä otetaan sitten ensi jakso alkuun. Mutta nyt kiitoksia katsojille. Klapaa kiittää ja kuittaa. Joo, hei hei, palataan taas astiaan. Ensi jakso ruohommia ja varmasti nähdään palkka. Summa mitä saahan petyyttää yhdessä taas. Tuon mukaan päästä sinne kyläajoihinkin sitten. So hei hei.